Hyvä, mä tuskin. Kyllä Tuomas ei tarvinnut syöntiä. Tappakkaa nyt se. Onks se? Mä menen sen! Jostain kaikki. Mä evolvan tässä. Maltsa kuka. Ai saatana, että täällä tappaa. Se ei päässyt tätä seinää yli. Vittu, te ootte kyllä... Haloo! Se ei, ettekö te nähny, että se ei päässy sitä seinän yli? En legit täs tajuu. Siinä kyllä koi niinku. Vittu, te ootte kyllä oikein niinku. Vittu, minä kuolles! Seuraavan tason paskoja. Joku sii tossa flasöi mitään. Vittu se flasöi sitä seinänpäin, niin kolme äijää juoksi. Tää on se vittu aatros taas on.